Tervetuloa rakkaat katsojat huikean kaksintaisteluhaasteen ensimmäisen jakson pariin. Suolahdesta Valtran tehtaalta saapui 2 suurinta S-sarjan traktoria Orimattilaan. Pommihenkan maatilalle valmistautumaan elämänsä haasteeseen. Tervetuloa mukaan! Me ollaan tänään Orimattilassa, eli ei olla yksin kotona häsäämässä. Me tehdään tänään jotain, mihin mä tarvin kaverin. Ja mullahan on kaverina Pommihenkka! Tervetuloa! Hei, morjesta, morjesta! Hauska nähdä! Oikein mukava nähdä. Pitkästä aikaa. Kyllä! Meillähän on luvassa tänään nämä 2 kaveria täällä taustalla. Kyllä, nimittäin tällä kertaa minä ja Amski haastettiin toisemme tämmöiseen uskomattomaan vetohaasteeseen. Oikein kunnon kilpailu. Nyt otetaan mittaa. Toitaan kunnolla mittaa ja idea on tosiaankin tänään se, me saatiin siis Valtralta 2 malliston isointa S-traktoria ja lähdetään vetää toisiamme eri suuntaan. Ja katsotaan, kuka on tällä kertaa Suomen kaksintaistelu traktori vetomestari. Ja se olisi legendaarisen työkänen arvonnan aika. Meillä olisi 2 vaihtoehtoa, kumpi menee? Joo, pitäisikö ottaa tämmönen hyvin perinteinen KPS, kivipaperisakset, ja se, joka voittaa, pääsee sitten valitsemaan itse ensimmäisenä työkoneensa. Se on just hyvä, se on nopea, heti valinta. Saa itse valita. Äkkikuolema. Joo. 3 mennään. Okei. Ootko valmis? Joo. No niin. 1, 2, 3! Joo. No vitsi on vaikea valinta. Mä otan tän uuden. Tää on ihan selvä juttu, mä otan tän uuden. Mä niin tiesin se, että se käy tälleen. Amski sai ajettavakseen 8,4-litraisen vuosimallia 2024 Valtran S416 traktorin, jossa olisi hevosvoimia 400. Henkka puolestaan taas kuljettaisi Valtran S394 traktoria, jossa olisi sama Akkopowerin 400 hevosvoiman moottori, mutta kuului vain muutamaa vuotta vanhempaan 4-sarjaan. On tää niinku silleen niinku miettiä, että meitsi on eturenkaan kokoinen. Eli ai iso, voi se ehkä sanoa. Mennäs kattoo. Okei, siis ihan ensimmäinen asia mitä tässä näkee, että pelkääjällekin on nahkapenkki. Morjes. Siis mitä? Meillä on täällä niinku 1, 2, 3, 4, 5. Meillä on niinku, hetkinen, 6 näyttöä täällä. Okei, mitä nää kaikki tekee? Pommihenkan traktori oli tosiaankin muutamaa vuotta vanhempi ja käytön jälkiä olikin jo selvästi havaittavissa. Täällä on kaikki pullot ja paperit ja kaikki täällä lattialla pyörimässä. Täällä kattakaa. Täällä hengityssuojaankin täällä vielä. Kahvikuppeja ja... Joo. Tää rupee näyttää ihan jo siltä, että tää on jossakin... Mikä tääkin on? Halo? Mikäs tää sitten? Ilmastointi? Ilmastointi. Joo. Ja tuolla on vaan nopeudet. Joo, kun täällä on takaajalaitteisto, niin meillä täytyy olla vähän infoa tuonne taaksepäin ajassakin. Okei. Laitetaanko virtaa päälle? Saako tästä säädettyä näitä rengaspaineita? No tässä mallissa saadaan. Okei. Mistä? Katsotaan, jos me löydetään se tuolta sivupaneelissa. Siellä Se on täällä. Iso pusohjattu. Okei. No tietenkin tässä nyt on vähän uudempaa moottoritekniikkaa mitä aikaisemmin. Eli nyt tässä on meidän niitä uusia moottoreita, mitä Linnavuodessa tuolla Nokialla tehdään. Tässä on nyt periaatteessa 8,4-litraisen koneen uusin versio löytyy tästä mallista. Molemmissa on sama vaihdelaatikko, eli siinä ei ole eroa.
Etuakseli on täysin sama ja vaihdelaatikon toiminta on tosiaan sitten ihan sama, että siinä ei ole mitään sellaista, eli silloin ollaan niin kuin ihan tasoissa. Polttoainemäärä on oikeastaan aivan sama, siinäkään ei ole mitään semmoista. Voisiko sanoa näin, että ehkä sitten vaihdelaatikon softas on ehkä pientä eroa sitten, että tässä on tietenkin uusimmat softat sen suhteen. Vanhempi malli, se on noin 10 500 kiloa ja tässä on semmoinen vajaa 12 tonnia on tässä niin kuin peruspaino. Että on tää hiukan painavempi tää uusi malli. Tässä on testi. Niitä yritetäänkö tähän teikö tää paikalle. Sitten kun tähän vaihdetaan tää kilpikonna päälle. Kilpikonna päälle noin. Ja nyt sitten vaihe silmään. Sitten katsotaan 3, 2, 1! Luopas ihan pikkusen jo. Tuli vähän ruopaa. Keli. Mä en oikein tiedä, mitä tää päivä vielä etenee, mutta H-hetki on lähestymässä koko ajan. Ja siis mitä mä oon Pommihenkkaa tuossa seurannut, niin silloin niinku, musta tuntuu, että sillä on kova suunnitelma, että miten se tekee tää. Ja sillä on niinku visio ja se koko ajan miettii, että mitä liikkeitä se tekee seuraavaksi. Mä oon vaan niinku nauttii elämästä, että mä en oikein tiedä. Mun mielestä toi Valtra on kivana värinen ja aika, mä luotan siihen. En mä tiedä luotanko mä itteeni, mutta ilmeisesti älä laita kytkitä pohjaa, painat kaasua, niin ehkä me sillä taktiikalla mennään. Ja katsotaan, soitellen sotaa, se on ehkä mun taktiikka tänään, katsotaan minne se vie. 2000 kiloakin on niin valtava ero näissä painosuhteissa. Et mä ymmärrän se, että totta kai nämä ei ole täysin niin kuin vertaisia, mutta päästään edes lähelle sitä. Asemmalle vaan vielä, just näin, vielä vaan, vielä vaan, vielä vaan. Vielä vaan. No niin, kokeillaanko siitä? Jotain lähtee, niin ainakin kierre on kohta ensin. Se on ihan pillistä enää kiinni. Ois aika pihalla kumminkin tullut sinne jo. Ei vieläkään. Ei se nyt ihan silloin, kun ei se tarvi, niin ei se ihan heti anna periksi silloin. Ai että, miten jännittävää. Mutta se nojaa jo tohon sopivasti mun mielestä. Niin nojaa kyllä. Se on jo päin. Nyt taisi olla irti. Joo. Taisi lähteä. Jees. Uskaltaako jo? Se ainakin tuntuu ihan löydään. Joo. Nyt tehdään melkein sit silleen, että on se irti varmaan siitä. No nyt se on vasta irti. Siinä. Oh. Siellä on tämmöiset ohjurit aika hyvä. Hyvä. Ei muuta kuin tossa käsipaino käteen ja no Pää silleen pienelle vaan. pumpille. Joo. Ennen kisaa on hyvä lämmitellä. Joo. Ystävykset yhdessä naapurin Rikun kanssa irroittivat uudempaan S-Valtraan kiinnitetyt rengaspainot ja saivatkin näin lähes 1000 kiloa karsittua painoa pois taka-akselilta. Kilpailusta tuli näin huomattavasti tasaväkisempi, sillä traktorin kokonaispainolla tulisi olemaan valtava merkitys vetohaasteen alkaessa. Kiitoksia. Kiitos. Taktis, kiitos kyllä. Aina pitää naapuri jostain luottaa. Joo. Yleensä aina autetaan ja saadaankin apua. Niin, eikä edes piikki vääntynyt, ihan näytösti pääsit takaisin. Ei. Samanlaisena kuin tulikin. Joo. 2000 kilon painoeroa tultiin vielä tasoittamaan Pommihenkan traktorin keulaan asennetulla 750 kiloa painavalla betonipainolla, jonka Yrjäksen maatila toimitti. Jännityskin alkoi selvästi jo näkyä molempien kilpailijoiden olemuksesta, vaikka matkaa itse haasteeseen oli vielä rutkasti. Olisihan kyse kuitenkin Suomen ensimmäisestä kaksintaisteluvetommestaruudesta. Tohon käteen. Hom. Yes! Kuka sä oot? Mä oon ton Roikan Henki. Mulla olisi sulle antaa kuule yksi toive. Haluatko laukun? No en. Aha. Mä haluun uuden Antti X vaunukuivurin. Nopea ja edullinen. Markkinoiden tehokkain alipainevaunukuivuri. Antti X-sarjaa. Oi kato, tuolla niitä on. Kato, siinä. Otetaan sellainen.
Semakrolannoite pitää varren pystyssä. Hyvä. Mitä sä teet? Et kai sä hölmöllä itselleni niitä käsin yksitellen. Älä ole niin kuin tämä hölmölän Maajussi, vaan anna itseäsi fiksuman viljan lajittelijan seuloa jyvätakanoista. Nämä lajittelijat ovat hyviä, toimivia ja ennen kaikkea järkevän hintaisia. Tunne siemenesi, tiedä mitä kylvät. vkkoivuniemi.com. Hei, millä fiiliksellä kilpailu? Odottavilla, sangin odottavilla. Sama juttu. Ei oikein niinku... Tässä on aina vähän kaikkea järjestelty, mutta ei mitään hajua, mitä tapahtuu. Ei mullakaan. Mutta mä kuulin se, että sä oot jonkun tämmöisen vähän niin konsultointipuhelun järkännyt meille. Joo, niin otin. Mä otin Emiliaan yhteyttä, että se voisi antaa meille pienet tsempit ja vinkit, että miten sitä kannattaa oikein vetää. Okei. Joo. Eikä tämmönen, onko se kuorma-auto vai traktoripullinkin naisia? Scanialla se vetää pullinkin naisia. Joo. Joka tapauksessa. Joo. Kova. Hei, oikein mukava nähdä. Moikka Emilia! Moikka! Kiitos samoin, mukava nähdä teillekin. Mikäs siellä on meininki siellä Kuopiossa? Ihan hyvä, tässä just lopettelin työt, että hiki päällä, mutta tossa just oli tommonen Scanian vaihelaatikko, tein sen. Ja niin on vielä valmiiksi saanut, mutta jätetään huomiselle jotakin kanssa. Okay. Mikä tää sun laji oikeesti siis on nimeltään? Onko se joku kuorma-auto pullinki vai kerro vähän tästä sun lajista ylipäänsä katsojille? Tää on niinku traktorpulling, niinku oikeeta nimeltään ilmeisesti. Ja tää mun luokka, niin se on niinku Race Trucks 6700. Ja siinä siis on semmonen hiekkarata savesta ja hiekasta koottuu yleensä se. Siinä vedetään semmoista jaakulavettia ja sitä pitäisi vetää 100 metriä pulpun. Ja sit jos saa pulpullin, niin sitten päästään pull offiin ja siinä on sitten lavetti vielä tiukemmalla. Ja siinä sitten selviää yleensä voittaja. Okei, nyt kun me lähdetään vetämään, niin mitkä on ne riskit, mitä meillä tässä saattaisi olla? Koska me laitetaan siis 2 traktoria kiinni toisiinsa ja lähdetään vetämään eri suuntiin. Niin onko tässä jotain tapaturmia, riskejä, mitä voi sattua? En mä näe silleen, toi kuulostaa silleen suht turvalliselle. Hyvä. Et siinä ei oikeastaan tuu mulle mieleen, että muuta kuin se, että se liina voisi pettää sitten mahdollisesti. Ja sitten siitä toinen nytkähtää, mutta toivotaan, että näin ei käy kumminkaan. Ja kohta me tiedetään, että onko siinä jotain uusia riskejä, että me löydetään ne varmaan. Mikä oikeastaan on sun mielestä sitten tämmönen niin selkeästi tärkeimmät ominaisuudet traktorista, että se pystyy vetämään raskaita kuormia? No kyllä ne renkaat on se ykkösjuttu. Sillä saadaan se pito ja paino. Olisi tietysti hyvä olla aina niinku vetopyörien päällä. No traktoreissa jos tietysti on 4 vetoa päällä, niin se nyt on varmaan sitten se ihan sama, onko se paino sitten ees vai takaa, mutta pyritään tietysti taakse laittamaan sitä painoa enemmän. Että se olisi niinku se pääasia. Se on ihan hyvä. Hyvä, että mulla on keulapaino sitten. Ilman paineet on se juttu, että niillä pystyy saamaan pitoa. Eli mitä vähemmän ilmaa renkaassa, niin sen parempi pitävyyshän siinä on. Kun katsoo vetoja, niin kaikilla menee vähän lyttyy se rengas. Siellä ei tosiaan montaa paaria ole siellä renkaassa, että saa sitä pitoa siinä. Kyllä mä veikkaan, että se painavampi traktori, niin tietysti sillä niin kuin NS-etuoikeus tai semmoinen, että on se tietysti parempi, tää enemmän painoa. Ammattilaisen vinkit oli nyt kuultu ja traktorit ajettiin maatilan pellolle vetoharjoituksia varten. Pellon pohja oli hiesusavea, josta oltiin vielä viikko sitten puitu pois kevätvehnää. Maa oli tällä hetkellä suhteellisen kuiva ja viljan sänki auttaisi myös traktoreita pysymään pinnalla pitempään. Tässä on tää Scanian V8-moottori ja se on laitettu tuohon hytiin, tai normaalisti hän on tuolla hytin alla, mutta
Tässä on laitettu tuohon hyttiin taakse. Vetotraktoreiden väliin asennettiin paksu, mutta turvallisempi nostoliina, sillä ketjun katkeaminen voisi olla monin kerroin kohtalokkaampaa. Katsotaan miten meidän käy. Oh! Ootko valmis, että mä vedän? Valmiina ollaan kytkinön pohjassa. All right. Ja pidä kiinni. 3, 2, 1, nyt. Aika kova! Aika kova! Mä kokeilen vielä, hei, kokeillaan vielä toinen kierros, okei? Okay? Kokeillaan vaan. Vedän vaihteet vapaalle. Noin, mulla on kytkin pohjassa ja... Ihanaa! Huikeet! Joo, mikäs tässä on istuskellessa? Eikös tässä istuskellessa? Tää on tämmönen aika mukavakin penkki. Ihan kyllä. kaunis tämmönen auringonlasku meillä tulos tässä peltoaukeella. Ja On mukavata. siinä on kukkapeltoakin vieressä ja... Se on joku uoma menee tossa mutkalla. Kyllä. Tähän päättyy tämän jännittävän vetohaasteen ensimmäinen osa. Viikon päästä ystävämme kohtaavatkin uudestaan. Ja olisi aika ottaa selvää, kuka on Suomen ensimmäinen kaksintaistelu-vetomestari. Muistakaa tilata Amskin ja Pommihenkan maatilakanava. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Listen, I've been running for the man, like a hunger strike from crash.